Siville, terve! Kuuma jalapeno slerva. Sattuin pyörähtään City Marketin makkaraosastolla ja täytyy sanoa, että hämmästyi säikähtäen, kun löytyi tosi paljon chilimakkaroita, mistä on ollut aikaisemmin kuullutkaan. Mulla on aikaisemmin niitä chilimakkaramaisteluvideoita, vaikka kuinka monta, me laitetaan linkkiä tuonne alapuolelle, mutta niin kuin sanoin, niin nyt oli tosi paljon makkaroita, mitä en ollut koskaan nähnyt enkä kuullutkaan, niin ostin kerralla 6 pakettia. Eli useampia makkaramaisteluvideoita on tulossa vielä, on kesää jäljellä ja kerkiä sitten silimakkaroita maistelemaan. Ja tämmönen kuin JJSPBQ Mexican Hot kuuma jalapenoslerpä olisi nyt sitten ensimmäisenä. Lihapitoisuus 85%, tosi hyvä, että on paljon lihaa ja siihen on laitettu, että 43% olisi naudanlihaa ja 43% sianlihaa, mikä tekee 86%, mutta tuossa lukee, että 85, matikka, jees. No, ei ole tosiaan millään tavalla sponsoroitu video, ihan itse maksoin kaikki. Ja tämä nyt oli siinä iso miinus, että tämä oli aika kallis, 5,75 € makso. Tämä paketti, mikä on kyllä makkarasta aika paljon, mutta tietenkin jos se on ihan älyttömän hyvää, niin sitten kyllä, mutta kohtahan se selviää, kun maistellaan. Ja täällä sanoo, että mauste ja lihapitoisuus oli tosiaan, niin kuin sanoin, niin 85 ja 43 ja 43% molempia, siis sianlihaa 43 ja naudanlihaa 43 ja sitten mausteena on paprika, sipuli, guanciale, chili, savustettu paprika, valkosipuli ja musta pippuri, suolaa. Sitten on mainittu uuteet ja sulukuissa jalapeno, chipotle, umami, paprika ja savu. Eli täällä nyt tätä kuumaa jalapenoa on nyt sitten paketin mukaan tehty pelkästään uuteella. No, ei siinä mitään, otetaan pakettia auki ja maistellaan niin kuin aina ennenkin, niin ensin kylmänä ja sitten vähän paistellaan vaikka pannulla. Mulla ei kotona grilliä oo, tuolla parvekkeella on vähän huono grillata, kun se on täynnä chilejä, eikä olohuoneeseenkaan grilliä vihti laittaa, niin pitää paistella sitten pannulla. Aika napakan tuntonen tämä silleen, että niin kuin ei ole löysä slerpa. Niin kuin sanoin. Kiitos ja anteeksi, napakan tuntuneen tämä. Mitään chilipitoisuuksia tässä ei ollut mainittu ja tosiaan uutteena se jalapeno ja sitten joku guanciale chili oli laitettu ihan ainesossiin, mutta niin kuin sanoin, niin ei ollut mitään rosentteja mainittu, niin ei tiedä sitten, että ei tässä ainakaan näy mitään chilin palasia, mutta maistellaan eka tosiaan tällain. Alkuun tuntuu, että tämä ei maistu millekään. Mä nyt yritän hakea, että olisiko tuolla ihan pikkuriikkinen, pienen pieni jälkipolte, mutta ei missään nimessä, ei ole kuuma, ei ole tulinen. Mä en jalapenua en täältä maista. Pientä savua, se on jees, pientä savua tulee, mutta niin näin ensipurasella tosi vaatimaton. No, jospa tämä pikkusen paramis. Tehdään niin, että paistellaan tosiaan pannulla ja katsotaan sitten, että olisiko se nyt yhtään parempi. Mutta niin kuin sanoin, niin vähän alkuun pikkusen pelottaa, että tulee ihan täys pettymys. Niin kuin toistan vähän itseäni, mutta että en sitä jalapenua mä en tuolta maista. Ja ei ole silleen niin kuin aika vaatimattoman makuinen, mutta ehkä se paranee sitten, kun me tämä nakataan pannun kautta tuosta ja maistellaan sitten uusi. Palataan kohta asiaan. No niin. Slerba tuli pannulta. Tuoksu ainakin parani. Nyt tässä itse asiassa on jopa mukava makkaran tuoksu. Niin ainakin jotakin plussaa paistaminen aiheutti, mutta tärkeimpänä se maku tietenkin. No joo. Huomattavasti ylläri pylläri. Huomattavasti parempi näin niin kuin paistettuna. Nyt jo vähän enempi tulee liekkejäkin.
pikkusen saa nyt tuolta niinku noita makujakin irti, mutta sitä jalapeenua mä en maista. Nyt se ehkä se tuota, se pieni savuisuus, mikä oli nyt tuon tuotesilasten mukaan tehty sillä aromilla, niin se nyt täältä pientä savuisuutta tästä saa, se on aina plussaa, savuisuus on kiva. Mutta vähän pettymys, ei tää niinku, ei tää missään nimessä tulinen oo edes aloittelijalle. Mutta aika pliisu, laitetaanpa siratsaa siihen kaveriksi, että saataisko me jotakin irti tästä. Mutta kaikista isoimpana miinuksena oli kyllä hinta. Että jos melkein 6 euroa maksoi paketti, jossa oli 3 makkaraa ja 360 grammaa, niin ei se kyllä nyt ihan hintansa väärti missään nimessä ole, mutta on tää nyt niitä perusjauhomakkaroita parempi. Mutta silleen vähän niinku, sanotaan tämmönen tusinamakkara, tusina chilimakkara kuitenkin loppujen lopuksi. Harmi. No, ei maha mitään, jos tuota tuli suuesta nyt 1/5, ei oo tulinen. Maku on ehkä 2,5/2, ei tämä nyt silleen häävi ollu. Mutta jospa ne olisi parempia ne toiset, mitä ostin, niin seuraakaa kanavaa, niin kesän mittaan tulee nyt sitten lisää näitä silimakkaramaisteluita. Ja käykää kattoo edellisetkin. Ei siinä. Minä oon Sili Ile. Ja se polta päästä.